Norjan pääkaupunki oli liputettu Suomen ja Norjan lipuin. Karl Johansgate, Oslon pääkatu, joka alkaa Kuninkaanlinnan edustalta, oli kaunis nähtävyys satojen lippujen luodessa tunnelman odotetusta valtiovierailusta. Useat liikkeet olivat koristaneet näyteikkunansa Suomen sinivalkoisin värein, ja monin paikoin nähtiin presidenttiparin valokuvia. Oslon itäinen rautatieasema oli sekin koristeltu lipuin sekä Suomen ja Norjan vaakunoin. Kuningas Olavi oli pukeutunut maavoimien kenraalin pukuun vastaanottaessaan valtiovierailulle saapuvan Suomen tasavallan presidentin Urho Kekkosen ja rouva Sylvi Kekkosen sekä heidän seurueensa Oslon asemalla. Kuningas toivotti presidenttiparin aurinkoisesti hymyillen tervetulleeksi Norjaan. Vastaanottajien joukossa nähtiin myös kansankäräjien puhemies Nils Langhelle sekä pääministeri Gerhardsenin hallitus in corpore, samaten kuin Suomen suurlähetystön henkilökunta kokonaisuudessaan. Suomen ja Norjan kansallislaulujen jälkeen tarkastivat valtion päämiehet kuninkaallisen vartiokomppanian ryhdikkäät rivit. Automatka asemalta Kuninkaanlinnaan oli juhlava. Tuhannet oslolaiset olivat kokoontuneet ajoreitin varrelle osoittain vilkkaasti suosiotaan. Aseman edustalla oli laivaston kunniakomppania, heidän jälkeensä ilmavoimien sotilaat ja lähinnä Kuninkaanlinnaa maavoimien sotilaat. Linnan alueella oli sotakoulujen asettama kunniakomppania korkeita vieraita vastassa. Lukuisat viralliset tilaisuudet kuuluivat jo ensimmäisen vierailupäivän ohjelmistoon. Sydämellinen tunnelma jatkui toisena vierailupäivänä, jolloin presidenttipari oli läsnä Oslon kaupungin tarjoamalla juhlalounaalla, johon kuningasperheen lisäksi osallistui erittäin arvovaltainen kutsuvierasjoukko. Komean raatihuoneen edustalla toivotti Oslon pormestari Brynjulf Bull vieraat tervetulleiksi satojen norjalaisten osoittaessa suosiotaan vieraille ja kuningasperheelle. Rouva Sylvi Kekkosen seurassa saapuivat prinsessat Ragnhild ja Astrid. Myös Norjan lehdistö osoitti Suomen presidenttiparille erittäin suurta ystävällisyyttä. Maan huomattavin lehti kirjoitti muun muassa: presidentti Urho Kekkonen saapui Norjaan pienen pohjoisen kansansa johtajana. Kansan, joka on suurten vaikeuksienkin jälkeen pystynyt säilyttämään itsenäisyytensä, demokratiansa ja yritteliäisyytensä. Viimeinen virallinen vierailupäivä alkoi tutustumiskäynnillä Hallenin reaktoriasemalla, joka edustaa 13 Euroopan maan yhteistyötä atomitutkimuksen alalla. Asemalla työskentelee myös kaksi suomalaista tiedemiestä, nimittäin tohtori Olavi Vapaavuori ja diplomi-insinööri Aulis Hellsten. Tutustumiskierroksen aikana opasti presidenttiä Norjan atomitutkimuksen johtaja Gunnar Randers ja tohtori Vapaavuori, joka toimii laitoksen käyttöryhmän johtajana. Presidentti Kekkonen osoitti erittäin suurta kiinnostusta koeaseman teknillisiin laitteisiin ja niiden kokeiden tuloksiin, jotka tähtäävät atomivoiman muuttamiseksi sähkövoimaksi. Juuri tällä tieteenhaaralla toimii Haldenin atomikoeasema, jonka saavutukset tunnetaan tiedemiespiireissä kautta maailman. Virallinen vierailuohjelma päättyi maaliskuun 10. päivänä presidentti ja rouva Kekkosen tarjoamaan juhlaillalliseen Suomen suurlähetystössä. Kuningas Olavi ja prinsessa Ragnhild, prinsessa Astrid ja hänen miehensä Johan Ferner saapuvat Suomen suurlähetystöön. Erittäin lämminhenkinen vierailu oli virallisesti päättymässä. Se merkitsi ennen kaikkea kahden pohjoisen naapurikansan sydämellistä kädenpuristusta. Suomen ja Norjan kansojen historiassa on paljon samankaltaisuutta, mutta on myös muita yhdistäviä tekijöitä, ja niistä voidaan ensisijalla mainita harrastus urheiluun. Niinpä oli mitä luonnollisinta, että Holmenkollenilla nähtiin molempien maiden päämiehet suksilla, ja yhteisen hiihdon jälkeen seuraamassa niitä kisoja, jotka aina ovat olleet myös suomalaisten urheilijoiden sydäntä lähellä.
50 kilometrin hiihto sai tällä kertaa erityistä huomiota osakseen, sillä sekä kuningas että presidentti olivat maalipaikalla seuraamassa kilpailujen loppuosaa. Presidentin läsnäolo kisoissa oli huomaavaisuus, jolle Norjan urheileva kansa antoi erittäin suuren arvon. Presidentti Kekkonen oli varannut erikoispalkinnon, komean hopeamaljan, jonka hän ojensi 50 kilometrin voittajalle, norjalaiselle Sverre Stensheimille. Se oli kaunis päätös onnistuneelle vierailulle.